Rebekka Bethel, tervetuloa. Kiitos. Kerro ihan alkuun lyhyesti, kuka sä oot? No, mä oon Remaxilla välittäjänä ollut nyt 4 vuotta ja kuten sanoit, niin Rebekka Bethel ja Espoon alueella asustelen tällä hetkellä ja täällä välitystyötä teen. Kiinteistövälitystä. Kiinteistövälitystä. Hei, sä oot ollut meillä pari kuukautta töissä ja alalla yhteensä 4 vuotta. 4 vuotta. Tai Joo. tulee keväällä täyteen nyt 4 vuotta. Yes. Ja lähes vuosittain sä oot koko ketjun niin kuin ihan kärkipään välittäjiä. Niin mikä on taika? Siis kerro lyhyesti, että mikä susta tekee niin hyvin. Osaatko analysoida itse oma tekemistä? No osaan. Varsinaista taikaa en sano, että olisi, mutta työmotivaatio mulla on ollut aina aika kova, ihan niin kuin urasta tai alasta riippumatta, mutta jotenkin välitysalalla, kun näkee konkreettisesti oman työnsä tulokset ja näkee myös sen, että kuinka tyytyväisiä ne asiakkaat on jälkikäteen, niin se on semmoinen asia, mikä motivoi aika suurestikin. Joo. Ja tässä pystyy vaikuttamaan omaan palkkaankin aika mukavasti. Mutta kyllä se, mä sanoisin, niin kuin ehkä se salaisuus on se, että mä oon aikaisemmalta koulutukseltani sosionomi, niin asiakkaiden kohtaaminen on mulle aina ollut semmoinen merkityksellinen asia ja aika paljon niin kuin eri tarinoita kätkeytyy koteihin ja niiden myyntiin, niin oli siellä sitten iloisia tai surullisia tarinoita, niin ne aina kiehtoo ja on ihana tavata uusia ihmisiä ja lähteä myymään koteja sitten eri tarinoilla. Jep, eli onko se semmoinen kuin palvelualttius ikään kuin, että sä haluat palvella, haluat tehdä asiakkaista tyytyväisiä? Kyllä mä sanoisin, joo, että se on niinku ehkä semmoinen, että saa ne iloiset asiakkaat sit sen kaupan jälkeen, niin kyllä se motivoi suuresti. Että Jep. Tuo on kyllä jännä, siis mekin ollaan nyt tunnettu vasta ihan pari kuukautta, vähän reilu ehkä. Joo, no suurin piirtein. Muutama kuukausi kuitenkin, niin on huomannut sen, että on sulla niinku se vakuuttavuus, kun sun kanssa keskustelee mistä asiasta tahansa, niin on niinku semmoinen niinku, ehkä semmoinen palava into ja se tekstin syöttö, niin kyllä sä oot niinku pirun vakuuttava siinä. Ja se voisin kuvitella, että se on se yksi niinku tärkeä asia, kun sä oot asiakkaiden kanssa teet, niin että se vakuuttavuus, sä tiedät mistä sä puhut. Joo, kyllä se täytyy luottaa omaan tekemiseen ja nyt tietää, joku on alalla kuitenkin jo hetken ollut, että miten se homma menee ihan alusta loppuun, ihan siitä ensimmäisestä käynnistä sinne ostotarjouksia kaupan tekoon, niin kyllä se luottamus itseen on kasvanut matkan varrella. Jep. Miten nyt, sä oot 4 vuotta ollut alalla, sä aloitit joskus korona? Mä aloitin siinä, kun kauppa kävi oikein siis roppakaupalla ja silloin tarvii oikeastaan pyöräyttää laukkua kerran paikan päällä, niin kohde oli myyty 5 kertaan ja nyt sitten joutuu aika paljonkin enemmän puristelemaan, että saa kaupat sidottua. Mutta mä tykkään tästä markkinasta enemmän, koska silloin välittäjällä on oikeasti merkitystä, että kenet sä valitset sinne myymään sitä kotia. Niin. Täysin samaa mieltä. Ehkä siinä, sä oot aloittanut silloin koronahuippuna, kun kauppa kävi. Siis välittäjät ei ollut välittäjiä, vaan nehän oli niinku tämmöisiä sihteereitä, ketkä vaan välitti sen tarjouksen ostajalta myyjälle. Nyt kun se tarvii neuvotteluvaltteja, tämmöisiä niin kuin neuvottelutaitoja tarvitaan ihan eri tavalla, niin mikä sun sai, nyt kun ajatellaan, että se koronahuippu tuli rymisten alas, siis sehän niin kuin tapahtui, tiedätkö, kuukaudessa tultiin niin kuin alas, niin mikä sai sut jatkamaan alalla? Koska aika moni niistä välitteistä, varmaan voi sanoa, että 90% niistä välitteistä, ketkä on aloittanut korona-aikana, niin on lopettanut jo työt. Mikä sai sut jatkaa? No en mä koskaan kyseenalaistanut sitä. Totta kai markkina muuttui aika paljonkin, mutta sitä varten piti miettiä sitä omaa tekemistä. Yleisesittelyt tuli takaisin, piti ottaa enemmän kohteita myyntiin, että sitten joku sieltä aina niin sanotusti menee kaupaksi. Et töitähän siinä piti tehdä ihan hulluna, että sitten vaan se niinku ajatusmaailman klikkaus, että jos ennen piti niinku sait viikossa tyyli ostotarjouksia, niin nyt saattoi mennä 3 kuukauttakin siihen, että kohde meni kaupaksi, niin siis asenteella pärjää aika paljon. Ja sitten mä en koskaan jäänyt surkuttelemaan sitä, että jos joku kohde ei mennyt kaupaksi, että voi vitsi kun ei ole mennyt, vaan sitten vaan niinku uutta kohdetta tulille ja niin sanotusti, että lähti keskittyä niihin positiivisiin puoliin. Eli sä tiesit jo silloin korona-aikaa, että ei ollut normaali tilanne, vaan oikeasti välittäjän työ on paljon jotain muutakin kuin se tarjousten välittäminen, tiedätkö, ostajalta myyjälle, niin se on hyvä lähtökohta. No miten sitten tällä hetkellä, nyt ollaan muutama vuosi elätty aika niin kuin raskastakin aikaa, markkina ei ole vetänyt, toki hengissä ollaan pysytty, mutta ei ole vetänyt toivotulla tavalla. Nyt näyttää ilmeisesti siltä, vai näyttääkö, että nyt niin kuin lähtee?
Kyllä se näyttää. Joo, kyllä markkina on piristymään päin ja sen huomaa jo ihan siitä, että on niin kuin ostajia. Näytöillä käy enemmän ja yksityisesittelypyyntöjä tulee ja yleisillä alkaa olemaan porukkaa. Et sanotaan vuosi sitten sai olla aika lailla yksin sunnuntait pyörittelee peukaloita näytöillä ja nyt tuntuu, että käy vähän kuhinaa kohteiden ympärillä. Että Miten sä oot niin kun, sä pidät yleisesittelyitä sekä sit yksityisesittelyitä, molempia, eikö niin? Kun tulee tosi paljon riippuen sit toimeksiantajan toiveesta, että jos joku toivoo, että ei pidetä yleisiä, niin totta kai kunnioitan sitä ja sitten mennään yksityisillä, mutta sekä että, joo. No miten sitten 3 semmoista hyvää, tärkeää pointtia, jos ajatellaan, että mä olisin vaikka myymässä tai joku muu on myymässä, haluaa myydä asuntonsa, niin mitkä on niinku siihen asunnon myyntiin liittyen ne tärkeimmät 3 semmoista niinku keypointtia, mitä sen myyjän kannattaa tai toimeksiantajan, asunnon omistajan kannattaa nyt niinku miettiä, että no ensinnäkin valita hyvä aktiivinen välittäjä. Yes. Ja ehkä niin kuin, miksi mä sanon sanan aktiivinen, niin ehkä semmoinen vastausnopeus myös ostajalle päin, että saa tavallaan sitoutettua. Että niitä ostajia ei kuitenkaan vielä hirveästi ole. Ja jos ne päästää käsistään, niin se kerkee löytää toisen kohteen ennen kuin sitten on kerennyt edes näyttöön sopii. Et aktiivisuus on se ihan ykkösjuttu, minkä sanoisin tästä silleen ekana mieleen tulleena. Niin. Joo. Hinnoittelu varmaan edelleenkin on niin kuin se. Hinnoittelu joo, ja se, että se välittäjä tajuaa, että ei olla enää niissä 22 vuoden hinnoissa, vaan että nyt ollaan pikkasen dropattu ja välirahahan tässä markkinassa on se, mikä merkitsee, eli sen ehkä korostaminen myös sitten tälle myyjäosapuolelle ja totta kai niin kuin hyvä välittäjä auttaa myös sitten sen uuden asunnon ostosta ja sen ehkä oikeasta hinnoittelusta myöskin. Että. Yes. No miten sitten, jos asunto ei heti mene kaupaksi, vaan sen kestää pikkasen pitempään, saattaa kestää useampi kuukausi, niin minkälaisia toimenpiteitä sitä välittäjä tai mitä sille voi sille asunnolle tehdä sitten, että parannetaan ikään kuin sitä markkinaa sen asunnon myynnin suhteen? No siinä on aika paljon eri työkaluja. Itse käytän just näitä yleisiä boostaavana toimenpiteenä. Meillä on sosiaalisen median markkinointi, Instagram, Facebook, mihin menee sitten tavallaan passiivisille asunnon etsijöille sit mainosta. Etuovella oikotiellä on ne, ketkä etsii aktiivisesti, mutta saataisiin sitten se toinen kohderyhmäkin sieltä sit valjastettua. Niin, ehdottomasti siis pitää laittaa mainosta, jotta sitten ihmiset löytää sen kohteen äärelle. On nostoja, on kaikki erilaisia työkaluja, että saadaan sitä. Ja totta kai hinnoittelu, että sitten jos huomataan, että hei, meillä on tullut 0 yhteydenottoa, niin jotain on pielessä, että pystyisikö hintaa sitten ehkä viilaamaan pikkasen vielä alaspäin. Ja onko niin, että tässä markkinassa, joko ennen kuin sitä otetaan myyntiin, niin se toimeksiantajan kanssa jo keskustellaan näin, että hei, jos ei kysyntää tule, niin ehkä on syytä tarkastella sitä hintaa, koska nyt on aika vaikea edelleenkään arvioida faktuaalisesti sitä asunnon myyntihintaa, että millä se menee kaupaksi. Me voidaan arvioida se, mutta ostajathan sen päättää kuitenkin, mitä se ostaja on valmis maksaa siitä, niin markkinathan se päättää se kauppahinnan. Kyllä se markkinoilta aina tulee se hinta, mutta totta kai sitten kun myynti on mennyt pidempi aika, niin tietää paljonko on tullut yhteydenottoja, onko yhtään tarjous tullut. Jos on tullut tarjouksia, vaikka ne olisi huonoja, niin sehän on ihan tosi ideaali tilanne, koska silloin me tiedetään, missä se oikea hinta ehkä tällä hetkellä on. Et sen takia mä toimitan jokaisen tarjouksen myyjälle, koska silloin tiedetään vähän sitä, että missä mennään suurin piirtein siellä markkinassa. Onko nyt hyvä aika laittaa myyntiin, aktivoitua? Kyllä, ehdottomasti. Kyllä mä sanon, että nyt on ostajia tullut liikkeelle ja hinnat on lähtenyt tasapainottumaan, niin nyt on tosi hyvä aika myydä. Joo. Hei, mulle ei tän enempää. Iso kiitos haastattelusta. Kiitos.